Nimmari kansassa. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Riehakas poistuminen vaan niin ole hyvä. Sinne. Tulee hyvä video. Ole hyvä. Ole hyvä. Vaan mailakin mukana. Ole hyvä. Ole hyvä. Minkä ikäisiä te olette? Mä tätä 11. Kyllä. Ole hyvä. Olette kauan pelannut. Koululaiset saaneet diplominsa NHL-maalivahti Pekka Rinteeltä. Annetaanpas iso käsi Kikin 2015 kesän pesiskoululaisille. Pekka on voinut kirjoitella pitkän aikaa nimikirjoituksia, jos on kikkinä ja paperia, niin ei muuta kuin nimmarin haku.
Otitko nämä paperit? Joo. Ole hyvä. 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 Ole h